Rakkaat Respawnin katsojat, tervetuloa pikaiseen Sonic Mania-mulkaisuun. Sonic Mania on siis mistä kyse pleikkarille, Xboxille ja PClle julkaistu vanha ysäriklassikko vuodelta 91 Sonic the Hedgehog, eli Sonic Siili on päässyt uuden sukupolven pelikonsoleille täysin 16-bittisen näköisenä ja tuntuisena, makuisena ja hajuisenakin ehkä, jos oikein kovasti ottaa tyyppiä nenän kautta. Siis Sonic, vanha siili, ja tässä on nyt sitten kymmenkunta tasoa, joista 4 täysin uutta ja loput on sitten vanhoja klassikoita. Eli ensimmäiset pari leveliä tässä on suoraan Sonic 1:stä. Mega Driven klassikkopelistä, ja varmasti saa nostalgiakarvat pystyy, jos Sonic on omaan lapsuuteen kuulunut, ja kenenpä kasari- ja ysärilapsen nuoruuteen tämä nyt ei olisi kuulunut. Hyvältä näyttää, erittäin hyvältä tuntuu, ja hyvin perinteinen Sonic-mainen tuntuma tästä löytyy. Oi että, tää onkin haastavaa. Oikein 3D-tä, voi veljet, polygonimaailma. Nyt ollaan niinku next level grafiikkaa. Siis tämähän ei oo Segan oma tuotos, vaan tää on käännös. Kolmannen osapuolen, nyt en muista, oli niin pahuksen pitkä ja vaikea nimi kyseisellä yhtiöllä, joka tän on kääntänyt. Mut ne on tehnyt tämmösen niin koostepelin, joka kunnioittaa täydellisesti 90-luvun antia. Ihan kaikki ne ominaisuuksia. Peli rullaa nätisti 60 freimiä sekunnissa ja grafiikka on hyvin nostalginen. Tää on saanut tämän sen HD ja 16:9 kuvasuhdepäivityksen. Ja kuvalaatu totta kai voi huonontaa sinne 90-luvun tasolle, eli saa vähän VHS tällaista lomitusraitaa. Ei VHS, mutta siis kuvaputki TV:n lomitusraitoja saa kytkettyä päälle, mikäli oikein todella nostalgiseksi haluaa itsensä päästää valloilleen. Kyllä on niinku huonot mun bonus skillsit tässä. Oho, se oli siinä. Pelin ensimmäiset tasot on haastavia. Ja viimeinen taso on niin helvetin haastavaa, että siihen menee koko päivä, kun pelkkää sitä kenttää tykittää. Onneksi ysäritasoloikat on sellaisia, että niitä oppii harjoittelemalla. Eli pitää todella paljon pelata ja sitten vaan kokemuksen kautta. Mutta se mikä Sonic Maniassa on erilaista verrattuna sille 90-luvun alkupuolelle, niin nyt on olemassa seivaaminen, eli pelin pystyy tallentamaan. Tää ei ole niin brutaali kuin silloin aikoinaan. Koska silloin ennen muinoa pelit piti... Oi että tää on niin jännittävää, suorastaan kuumottavaa. Pelit piti vetää läpi, noille elämillä oli oikeasti merkitystä. Ja silloin jos menehtyi hahmo, niin sit se oli siinä. Peli piti aloittaa alusta. Nyt on sentään tallennusominaisuudet. Tää oli tämmönen pikakatsaus, yhden kentän mittainen, joten mikäli haluatte nähdä enemmän, niin ei muuta kuin pelikaupoille. Ja arvostelua löytyy tästä alta. Kiitoksia seurasta, näin vielä ensi kerralla, hei suli vei!